Seppo. Lauri. Helena nousee vaikka suoraan kallioon. Markku, miksi ilme on muikea? No niin, tällä kertaa ollaan sitten siirrytty Liedon puolelle ja itse asiassa vanhalle Tarvasjoen puolelle huiputtamaan tämän alueen korkeinta paikkaa, jonka nimi on Hyypiövuori. Näitä Hyypiövuoria löytyy Liedosta 2, mutta nimenomaan tämä Rahkalankulman Hyypiönvuori on se nykyisen Liedon korkein kohta. Lähestymme tätä aluetta Peskäm 1:stä, joka sijaitsee meillä tällä kertaa Auron kirkon kylällä, kirkon parkkipaikalla, ja sieltä kävelemme noin 33 minuuttia Rahkalantie 78, josta alkaa polku ja metsätaival. Jatkamme siitä polkua ja oikeastaan metsätietä noin puoli kilometriä, josta lähdemme nousemaan kohti Hyypiövuoren huippua. Reitillä ei kannata paljon oikaista, koska niin kuin tästä maastoprofiilista näkyy, muuten meidän alkumatkassa olisi valtava nousu, josta on erittäin vaikea nousta. Sen takia kannattaa kiertää vähän kauempaa ja lähestyä huippua toista suunnasta. Tämä Rahkalan tie on harvinaisen jäinen tie. Erittäin tuulista ja lämpötila +2 pilvisti. Ollaan nyt tässä Rahkalan tien mutkassa, josta lähdemme sitten. Tämä on jonkunasteinen polku, ilmeisesti metsäautotie, josta lähdemme sitten lähestymään tätä vuorta. Kovat on nousut edessä ja lunta on aivan liikaa. Mitä tähän sanoo Helena? Raskasta on. Tässä ei pidä epäillä, onko kengissä lunta tämän jälkeen. Yllättävän paljon on lunta ja ollaan maaliskuun ensimmäisenä päivänä stupin aikakautta. Viimeisellä voimilla huippu on näkyvissä. Tässä on kauhea taistelu. Eri reittiä on lähestetty. Kuka sen ensimmäisenä nyt pääsee tässä kauheassa lumihangessa. Ai. No niin, nyt skoolataan tulevalle presidentille täällä Liedon korkeimmalla paikalla. Ja mikä oli tämän paikan nimi? Hyypiövuori. Joo, kyllä. Ei Hyypiö, vaan Hyypiö. Samalla vietetään Sepon syntymäpäivää. Ja Sepon syntymäpäivää. Ja kaikenlaista muutakin. Tämä Kyllä. on 4. reissu, kun on noustu tämmöiselle paikalle 4. Kyllä. Helena oli yhdestä paikasta. No se on hengessä mukana kyllä vahvasti. Joo, Helena ei viittänyt lähteä, kun se oli kaikkein helpoin reissus. Niin. Olen käynyt siellä jo aikaa. Kyllä.
kauniiden maisemien jälkeen voimme alkaa paluumatkan takaisin peruuttaen.